Moro moro! Tervetuloa seuraamaan Sisustuskornerin 3. jaksoa. Tällä kertaa mä näytän, mitä kaikkea uusia juttuja mä oon hommannut tänne mun kotiin. Ja näitä ei todellakaan oo siis hommattu niinku yhdellä ostoskerralla, vaan aika pitkän ajan kuluessa, mutta mä en oo näitä kaikkia ainakaan teille vielä esitellyt, joten nyt voisi olla hyvä aika. Ensimmäisenä luvassa olisi vähän astioita, tää Marimekon oivasarjaa. Näitä te olette nähneet varmaan oikeasti miljoona kertaa prekkiessä ja videoilla. Ja on varmaan näyttänytkin videolla, kun sain nää paketista. Mut mä ostin nää itselleni synttärilahjaksi ja mulla on myös punaisena näitä mukeja. Ja sitten näihin liittyen mä sain mun kavereilta tuparilahjaksi tän lautasen. Tää on mun mielestä aivan ihana. Tää on mun mielestä joku puutarhamalli tästä sarjasta. Ja sitten myös samaa sarjaa on tämmönen keittiöpyyhe. Ja tää on mun mielestä aivan superkiva. Ja tän muistaakseni taisin saada synttärilahjaksi. Mutta tykkään erittäin paljon tästä oivasarjasta. Ja niin tykkää moni muukin. Sitä näkee erittäin monella ihmisellä aina keittiössä. Mutta toi on niin jotenkin ihanan näköinen ja ihanan isoja nää mukit. Niin voi teitä juoda oikein olan takkaa. Jatketaan Marimekko-linjalla. Mä oon joskus aikoja sitten ostanut kirpparilta tän pienemmän peltirasian ja nyt mä löysin saman isona. Ja mä olin niin onnellinen tästä löydöstä. Mä ostin tän Tarinakirppikseltä. Löysin tän silloin, kun pidin siellä itsekin kirpparipöytää, niin hyvä löytö, hyvä löytö. Nyt tää sai kaverin. Sitten seuraavana olisi tämmönen leikkuulauta. Tää on ostettu graniitista. Ja tätä mä en itse asiassa oo pitänyt leikkuulautana, että mä en halua silleen pilata tätä sillä, että tähän tulee veitsenjälkiä, vaan mä haluan pitää tätä vähän niinku semmosena tarjoilulautasena tavallaan, että esim. Kun mä teen prekkiessä jotain leipää tai jotain semmoista, niin ne saa nätisti tähän esille. Että ainakin prekkien ajan aion pitää tätä semmosena asettelualustana, mutta ehkä joskus myöhemmin saatan myös leikata jotain tän päällä, mutta musta tää on superkiva ja tämmönen ihanan pieni. Ja prekkieseen liittyen Pentikistä saman tyylinen tämmönen tarjoilualusta, pieni tarjotin, niin sitten saa kivasti tähän juttuja esille. Ja tämmöset jutut aina motivoi tekemään prekkietä, koska kyllä te tiedätte, kun tekee 52 jaksoa vuodessa sitä saman tyylistä sarjaa, niin välillä pitää ostaa jotain motivaatiojuttuja, vaikka sitä onkin kiva tehdä, mutta tämmöset antaa lisää boostia tehdä sitä sarjaa. Ja itse asiassa graniitista ostin myös pari tämmöstä magneettinipsujuttua. Tossa on magneettia, ne saa kätevästi jääkaapin oveen ja mulla oli tässä tämmönen Polaroid-kuva, missä on minä ja Tomas. Ja musta nää on ihan superkivän näköistä tossa jääkaapin ovessa. Sitten tuossa muutama viikko sitten tein pienen retken Ikeaan. Kiitos Rosa-Marjalle kyydistä sinne. Ja sieltä ostin muutaman jutun. Ensimmäisenä tämmönen lasipurnukka. Ihan perussetti puukannella. Ja tänne mä ajattelin laittaa granolaa tai jotain kaurahiutaleita, jauhoja. Jotain peruskeittiösettiä. Sitten pari tämmöstä puulaatikkoa. Toisen mä laitoin tonne keittiön tasolle. Ja sitten tänne kaikkea oliviöljypulloja, mausteita. Mitä nyt tuolla tasolla on pyörinyt, niin musta näyttää kivalta, kun ne on tämmössä puulaatikossa. Ja sitten toisen mä laitoin tonne hyllyn päälle, mikä on vähän niinku sisustusesineen siinä. Ja laitoin sinne itse asiassa mun ensimmäisen huonekasvin, joka on tässä. En muista kasvin nimeä, varmaan tiedätte paremmin. Mutta tää oli halpa ja semmonen, joka ei tarvi niin paljon kastelua. Mutta kuitenkin ihan kivan näköinen. Ja totta kai jokaisella kasvilla täytyy olla nimi. Tällä ei vielä ole nimeä, mutta te voitte keksiä tälle nimen. Laittakaa kommenttiin ehdotuksia. Tykätkää niistä parhaista ehdotuksista, niin ristitään tämä kasvi sitten sillä nimellä. Toivotaan, että se on hengissä vielä mun Amerikan matkan jälkeen, mutta tsemppiä, koita pärjäillä. Ja toi puulaatikko oli siis mun uuden kenkähyllyn päällä, jonka mä ostin myös Ikeasta. Nimittäin mulla on pitkään ollut säilytysongelma mun kenkien kanssa, koska mulla on aika vähän tilaa tuossa mun ulkovaatekomerossa. Joten mä halusin mun kengille jonkun kivemman paikan, missä ne vois olla näkyvillä ja silleen, ettei niiden tarvi olla ihan kasassa toistensa päällä. Sitten joissain prekkieissä on näkynyt mun uusi blenderi. Tää on merkkiä Wilfa.
Ja halusin ostaa uuden blenderin, varsinkin nyt kun prekkiä teen, ja tää on siellä jo jossain jaksossa näkynyt, koska se mun edellinen blenderi rupesi vähän hyytymään. Se oli jo monta vuotta vanha ja se ei oikein jaksanut murskata kaikkea jäitä tai jotain jäätyneitä banaanipaloja. Niin tässä kyllä pufforia riittää erittäin paljon ja tää oikeasti murskaa mitä tahansa. Olen erittäin tyytyväinen ollut kyllä tähän. Tehoa piisaa. Viimeisenä on tämmönen aivan ihana keltainen Muumi Finlaysonin pussilakana setti. Ja noissa on oikeesti niin hyvä nukkua. Noi on niin ihanan pehmeät noi lakanat, että ai että, kyllä tulee uni hyvin. Ja mä en oo ostanut koskaan itse pussilakana settiä muualta kuin Ikeasta. Ja Ikean pussilakanat on vähän ehkä karheita, ainakin ne mitä mä oon ostanut. Niin oli jotenkin niin luksusta nukkua nyt noissa lakanoissa. Ai että, tykkään erittäin paljon. Tässä oli kaikki uudet jutut, mitä mä oon tänne mun kotiin hommannut. Ja voisin tähän loppuun vielä näyttää mun uuden järjestyksen täällä kämpässä. Nimittäin mä oon oikeesti semmonen ihminen, joka vaihtaa järjestystä tyyliin joka toinen viikko. Niin tältä mun koti näyttää just nyt. Kiitos paljon, että katsoitte videon. Laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte ja haluatte nähdä sisustusaiheisia videoita lisää. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!